Maalivahdit ovat käyttäneet pitkän aikaa jo baseballin kätserin, eli syötön vastaanottajan tuollaisia topattuja Hanskoja räpylän sisällä lisäsuojausta varten, mutta ne ei ole oikein ideaaleja olleet jääkiekko Viime vuonna lähdettiin kehittämään tällaista vastaavaa hanskaa lätkävaalivahdin tarpeelle Saroksen Juusen kanssa, kun käytiin Las Vegasissa Nashvillen pelin jälkeen läpi vähän asioita ja päädyttiin tällaiseen, joka nyt on sitten käytössä jo NHL-maalivahdeilla, ja muilla pro maalivahdeilla ja nyt Goldi Pro toimittaa näitä ihan kaikille. Eli ollaan tehty tämmöinen ohut yläpuoli, jotta tämä menee todella hyvin sisälle räpylään, saadaan pitkälle. Ja erityisesti suojaukseen kiinnitettiin huomiota. Poistettiin turhia suojauksia, turhia saumoja ja siirrettiin tämä 2 foomisuojaus just siihen kohtaan, missä se Kiekko pahiten tekee kipeää räpylässä. Ja vielä niin, että se toimii sen räpylän taitteen kanssa, breakin kanssa kunnolla niin, että tätä voi käyttää myös pelikäytössä. Samoin sitten pieni ongelma oli tämä, että rannekiinnitys tuli aikanaan tänne räpylän lenkin päälle, johon sitä vedettiin. Siirrettiin tämä koko Velcroasia tänne sisäpuolelle, jotta se ei haittaa sitä räpylän kiinnitystä. Eli tällainen maalivaadin topattu sisähanska nyt saatavissa Junnu ja seniorikoossa sekä oikeaan että vasempaan käteen.